koirat. Yhteistyössä lemmikkieläinten asiantuntija, Mega-eläin ja parasta ruokaa Mussilta. Nosework on hajuerottelua, eli koiralle tai muulle eläimelle, kuten kissalle, ehdollistetaan jollain palkinnolla, että kun se haistelee sitä tiettyä opetettavaa hajua, niin siitä tulee palkkiomerkki ja palkka, eli että se on kannattavaa löytää se haju. Okay. Ja tässä on siis kokeita, missä on joko pelkästään yhden osion kokeita, eli 4 kertaa vaikkapa sisäetsintäosuus tai sitten kaikkien etsintämuotojen koe, missä on sekä yksi osio sisäetsintää, yksi osio ulkoetsintää, yksi ajoneuvon ulkopinnalta ja yksi laatikkoetsintä. Okei. Okay. Ja minkälaisen koiran kanssa noseworkia voi harrastaa? Nosework on siitä kiva laji, että sitä pystyy treenaamaan melkein koiran kuin koiran kanssa. Esimerkiksi itselläni 3 koirasta 2 on kipukroonikoita, että ne on entisiä kisakoiria, mutta nykyisin ei voi doping-sääntöjen takia kisata, mutta edelleen juuri tätä lajia ne pystyy harrastamaan, koska pystyy tekemään semmoisia etsintäalueita, että ne ei ole fyysisesti niin rasittavia. Tämä on hyvää aktivointia, mitä kaikki koirat kaipaa, jotain mielekästä tekemistä elämäänsä ja saa sitten osan päiväruuastaan siinä. Mainiota aktivointia kaikenlaisille koirille, samoin vaikkapa esimerkiksi sokean tai kuuron koiran kanssa voi harrastaa tätä lajia. Onpa 1 3-jalkainen koirakin tätä harrastanut, että sitten se vaan suhteutetaan niin kuin sopivanlaisiksi ne etsinnät kullekin koiralle. Minkälaisia muita hyötyjä tästä lajista on koiralle? No aina kun tarjotaan mitä tahansa aktivointia, virikettä koiralle, niin tarjotaan sille mielekästä puuhaa ja se osaltaan myös esimerkiksi ehkäisee ei-toivottua käytöstä. Ja nosework on siitä mainio laji, että saa niin kuin mielekkäällä tavalla väsytettyä koiraa. Tämä on alun perin kehitetty USA:ssa nimenomaan rescue, eli tämmöiselle löytökoirille, uudelleen sijoitetulle koirille, että saadaan niille itsetuntoa ja rohkeutta ja opetetaan niitä oppimaan ylipäätänsä. Noseworkissa, kuten vaikka missä tahansa muussakin lajissa, niin eläintähän palkitaan. Palkitsemiseen perustuva kouluttaminen on kaikkein tehokkainta tutkitusti. Eli sitten se eläin saa palkkioina ruokaa, mistä se tykkää, mutta samoin toki sitä voi ja usein kannattaakin palkata myös sosiaalisilla palkkioilla, eli ei taskusta tulevilla kehut, rapsutukset, mistä ikinä se koira tykkääkään, mutta yleensä ilman ruokaa on vähän vaikea kouluttaa mitään, se on niin tehokas palkki. Kannattaako nosework-harrastus aloittaa kotona? Nosework, niin kuin mikä tahansa muu lajikin, niin no, verrataan nyt vaikka ihmisten pianonsoittoon, niin ei se nyt ihan kauhean hyvin edisty se pianonsoitto, jos pelkästään kotona yksikseen niin kuin pimputtelee. Sama kuin vaikka talon rakentamisessa, niin pohjat on tärkeää luoda hyvin, että se kantaa sitten se koko rakennus. Niin sama kyllä pätee sinänsä niin kuin koira- tai kissalajeihinkin, että kannattaa luoda perusteet kunnolla. Aina kun mahdollista, niin suosittelen kyllä että niin kuin live-kurssille menemistä, että kyllä siinä oppii ihan eri tavalla. Ihan alkuun, kun lähdetään noseworkia harrastamaan, niin eläimelle siis ehdollistetaan, ihminen esittelee hajun. Tämä nosework-haju on nestemäinen, eli sitä sanotaan hydraatiksi. Sitä on eukalyptus, laakerinlehti ja laventelihydraatti, mitä etsitään, ja niiden lajikkeet vaihtelee tosi paljon. Eli alkuun ehdollistetaan eläimelle, että kun se haistelee sitä purkkia, niin siitä tulee palkkiomerkki, esimerkiksi naksuttimen ääni tai pst, josta aina seuraa sitten jotain palkkaa, mitä se eläin haluaa. Eli ehdollistetaan, että se haistelu on kannattava. Ja sitten sen jälkeen siis ihminen kätkee sitä hajua niin kuin eri paikkoihin. Alkuun siinä on näkölähtöjä, että se näkeekin, kun purkkia piilotetaan tai pienempää magneettirasiaa, missä on sitten sisällä haju, niin piilotetaan ja vähän kerrassaan se häviää niin kuin piiloon, että sitä ei näe, sitä ei voi niin kuin visuaalisesti havaita, että missä se on, vaan että etsitään sitten hajuaistin perusteella. Ja alkuun on tärkeää vahvistaa itsenäistä etsintää, eli että se koira etsii ilman, että se katsoo ohjaajasta mitään. Eli ei ohjata sitä koiraa, vaan että koira itse etsii. Et hän lähinnä hihnalla vaan jarrutellaan koiraa, jos se menee ohi etsintäalueen rajoja. Mutta sitten mitä pidemmälle harrastetaan, niin sitten se ihminen ei olekaan tavallaan enää häiriö, joka on siinä niinku perässä, vaan sitten ihminen on kartan lukija, eli katsoo myös, että onko koira etsinyt kaikki alueet. Jos ei ole, niin ohjataan etsimään vielä tiettyjä alueita. Ja mitä pidemmälle harrastetaan, niin pitää katsoa, että koira etsii hyvinkin sitten järjestelmällisesti. Sitten jos lähdetään ihan kisalajina tekemään, niin
korkeimmassa eli kolmosluokassa on sitten niin vähän aikaa etsiä isojakin alueita, niin ohjaajan tehtävä on katsoa, että koira käy järjestelmällisesti yhden alueen läpi ja sitten toista aluetta läpi ja kolmatta aluetta läpi, eli sitten ohjaa sitä niin kuin jatkamaan siellä. Mutta siinä vaiheessa koiralla pitää olla jo hyvin itsenäinen niin kuin etsimistaito jo hallussa, että se osaa hyvin laajasti itse käydä sitä tilaa läpi. Entä miten se kätkö tehdään niin kuin ihan käytännössä? Nosework on ainoa hajulaji, missä etsittävä haju on nestemäinen. Eli käytännössä tämä on eteeristen öljyjen niin kuin jämävettä kirjaimellisesti. Pullo pitää ravistaa hirveän huolella, kun on nestemäinen haju. Ja otetaan pipetillä siitä tasan yksi tippa. Ja se tippa laitetaan siirrännäiseen. Ja kokeissa näitä on 4 virallista erilaista siirrännäistä. Eli pieni sideharson palanen tai vanulapun palanen tai pieni vanupuikon pää tai sitten huopatassun palanen, eli missä on liimaa toisella puolella, että se tarttuu sitten paremmin. Ja joo, tosiaan kokeissa ne on sitten aina sillä tavalla piilossa, että ihminen ja koira ei näe niitä eikä pääse raapimaan, kaivamaan niitä ulos. Mm. Eli se koira, kun se löytää sen kätkön ja se tajuu, missä se on se haju, ja sitten se tekee sen yhdessä sovitun merkin. Eli siinä ei ole kyse siitä, että se koira niin kuin ottaisi sen hajun sieltä, vaan sen niin kuin hajun pitää pysyä siellä paikoillaan ja se vaan niin kuin se tietää, missä se on, niin se on niin kuin se löytö. Et kokeissa sitten tosiaan ohjaajat ei tiedä, missä hajukätkö on, ja sen takia ohjaaja voi osallistua kokeisiin vain yhdellä koiralla, koska seuraavan kohdalla hän tietäisi muuten, missä kätkö on. Okay. Et sitten tosiaan koira etsii hajun ja ilmaisee sen jollain koulutetulla ilmaisulla ohjaajalla ja sitten ohjaaja nostaa käden ylös ja sanoo löytö. Okei. Okay. Jos Nosework-harrastuksen haluaa aloittaa, niin minkä hintaisia nämä kurssit on ja onko näitä saatavilla ihan hyvin ympäri Suomea? Nosework on levinnyt kivasti ympäri Suomea, ihan Pohjois-Suomea myöten on kyllä tahoja, jotka kouluttaa tätä. Hintaa nostaa pääkaupunkiseudulla se, että on korkeammat tilavuokrat, kun vertaa jossain pienemmällä kylällä tai Pohjois-Suomessa, niin vuokrahinnat on halvempia. Eli sen takia hintaeroa on kyllä paljon riippuen paikkakunnasta. Eli kuukaudessa suurin piirtein, mitä teillä esimerkiksi maksaa? Riippuu juurikin kurssista. Niin. Että alkeiskurssilla, esimerkiksi täällä Porvoon tiloissa meillä on pikkusen halvemmat, koska tilavuokra on täällä halvempi. Meillä on tasan tunnin mittainen kurssi, 4 aloittelijaa. En muista ihan tarkkaan oikeata hintaa, mutta olisiko jotain 22-24 euroa. Joo. Kuulostaa kivalta harrastukselta niin kuin sekä koiralle että ihmiselle. Ja sitten tavallaan myös, että vaikka Noseworkissa sinänsä kurssihinnat on pakostikin, että ne ei voi olla ihan halpoja, koska on nämä kaikki tilavuokrat ja muut. Mutta sitten taas, kun kotona pystyy myös tekemään kotitehtäviä, niin sehän ei sitten vaadi paljon hintaa tai niin kuin hurjia olosuhteita. Mä oon itse esimerkiksi kouluttanut ja harrastanut ja kisannut myös agilityä, niin kyllä se agility tuli hurjan kalliiksi sinänsä, että koska on aina treenattava esteillä, on aina oltava kenttä, missä on esteet. Tässä ei, että ne hajut itsessään ei maksa paljon, eikä siirrännäiset ja voi treenata niin kuin melkein missä on. Niin tavallaan se kuitenkin sitten tekee lajista semmoisen enemmän kaikkien ulottuville. Hei, suurkiitokset Miira Helsten ja koirat Kookos ja Saarni. Oli tosi mielenkiintoinen esittely. Oothan jo muistanut tilata Lemmikkimedian kanavan. Alle voit jättää kommentin, että mistä harrastuksesta haluaisit tietää seuraavaksi.